lähtee Danielta erinomainen ulospotku, mutta Passarella tulee hyvin. Puskee kuitenkin keskialueella suoraan pallon turkulaisille. Aaltonen, jolla nyt on hyvä tila liikkua. Paavola saa ensimmäisen kerran laidassa pallon. Nyt sillä olisi oikeastaan nyt hyvä paikka iskeä. Paavola antaa Aaltoselle ja nyt tulee siellä laukaus. Kahdessa ottelussa ollut ratkaisijan osassa. Miltä tuntui tämä maali, jonka nyt tein? Oliko se elämäsi maali? No kyllä, aivan varmasti voidaan sanoa, mutta siinä vaiheessa ei se ehkä tuntunut niin hienolta kuin se tuntuu nyt. Kun oli niin vähän peli pelattu ja siinä olisi voinut käydä toisikin vielä.